Leijona kesä sitten. No niin, nyt ollaan vähän keskemmällä ruutu. Joo. Leijona kesä. Niin. Mitä leijonan kesään kuuluu? Leijonan kesään kuuluu ainakin perinteisesti mun mielestä aurinko, koska aurinko on leijonan hallitsija. Niinpä. Mutta näin muutenkin tästä jos kattelee, niin Jupiterhän siellä viipottaa ja Venuskin sitten tässä kesäkuussa. Ja heinäkuussa. Ja heinäkuussakin, joo, kyllä. Että melkein tuonne loppuun saakka. Itse asiassa taitaa olla ihan loppuun saakka. Että kaksi mahdollisuuksia ja ihan uuden planeettaa siinä sivelee kyllä leijonaa tässä kesän. Hieno kesä leijonille, että sen lisäksi, että toi Jupiter siellä noin nätisti osuu Venuksen kanssa ja liikkuu. Että sehän tarkoittaa, että leijonat käynnistää uutta 12 vuoden menestysjaksoa elämässään niin kuin yhden vuoden ajan. Mutta ihan varmasti paras efekti osuu justiin tänne, tai siis ei, anteeksi, joo, no niin joo, tää leijonan vuotta, Jupiter vuotta, mutta justiin tää kesä, kun se on kolmiossa tuonne Uranukseen, niin on ihan varmasti ihan huippukekseliästä ja sillä on paljon uusia innovaatioita ja uutta tekemistä. Joo, mä sanoisin kyllä, että leijonille, että nyt jos koskaan on kyllä tilaisuuksia tarjolla. Ihan taatusti, että aika kannattaa käyttää hyödyksi. Ja tosiaan on vähän isommista asioistakin saattaa olla kyse, koska se on idea on noin 12 vuoden syklistä kuitenkin, että ei kannata ihan pikkunappuloiden kanssa puuhastella, jos tuntuu, että on semmoisia isoja juttuja ideoina, niin ne käynnistetään nyt. Voi tehdä isoja siirtoja, isoja liikkeitä ja jos jotain vaikka dramaattistakin tapahtuu, niin tuolla leijonan aika pudota tassuilleen, että joka tapauksessa se lopputulos näyttää hyvältä, vaikka se ensin vaikuttaisi vähän jotenkin katalaltakin. Hyvä, hieno kesä, upea kesä, jäätelökesä, tällainen nautinnollinen kesä leijonilla. Ennen kaikkea, joo, Venuksen nautinnot ja läheiset ihmissuhteet ja kaikki tämmöiset, niin tämä on nyt leijonalle tosi oikea oma kesä. Ja siitä kannattaa tehdä sellainen, että se miten nyt nauttii elämästä kesä- ja heinäkuun aikana, niin seuraava vuosi rytmittyy sen mukaan, että se on oikeastaan semmoisen onnellisuuden mittari, joka naksahtaa tästä käyntiin ja koko kesä mennään sitten niillä systeemeillä ja sillä energialla, joka tässä luodaan tän kesä-heinäkuun aikana, että 2 kuukauden superjakso. Vau! Wow. Tätä ei voi niinku ylihehkuttaa. Ei, mutta lopetetaan silti tähän. Kyllä, pakko. Ei muuta kuin hyvää kesää leijonat, ei malttaisi millään. Pakko.